oli virtelukoossa pikkasen likaa. Tässä on vielä pirtuakin. Mihinköhän tätä käyttäis? Se on kuin tippa. Täälläkö mä kuitenkin nyt tunnen? Hilu fluksia, niin mun vähän huonosti kiinni tuossa. Tuo etenkin, mutta kyllä se paikallaan pysyy. Tuohon tulee. Avaini ei liiku, koska se on hieman kulunut. Se pitää vääntää ylöspäin samalla kuin kääntää. Sitten se toimii. Sitten kun vetää, niin se tulee ulos. Tai käy näin. Ainakaan varas pystyy viemään, kun saa näin koko lukku. Mä epäin siihen saatanaan sisään. Ai, tästä tappaa. Tuo muuntaja. Tämä, tuo, noin. On muuten hieno vehe. Pipua kun vääntää, niin se näyttää paljonko täältä tulee. Jos mä tuolta pyöritän, niin se tulee lisää. Pikkasen hyppii tuossa kohdalla. Ja sitten kun mä väännän tuohon noin, niin täällä takaa huomataan, tulee sininen johto ja se on kolvattu naulaa kiinni. Ja sitten kun tämä koskee tuo punaiseen, niin se näyttää, paljonko sitä tulee ja paljonko sitä menee läpi. Tällä laitteella mä muun muassa on tehnyt tuo jakoboksi. Ja sitten tulee nyt yhdeltä CD-soittimelta ja tuolta tietokoneelta, ja sitten mä vielä ottaa sitä kuulokkeisiin itselleni. Testataanpa nyt tätä iloista systeemiä. Eli kun nämä kaksi koskaat yhteen, viiseri heilahtaa. Tuolla tuonne, tuolla tuonne, ja nyt se tämä tuossa perkeleellä suorana siihen, suorana se kauemmaksi. Noin, nyt täällä kun tornado tapahtuu. Noin. Ja siellä viiseri heiluu. Tadaa! Homma toimii, perkele. Vittu kamera. Älä tee tuolla lailla.